Niistä on pelaanaisissa tyylikkäissä koko valkoisissaan. Ja näin joukkue lähtee sitten ensimmäistä kertaa pallon kanssa omistaa liikkeelle. Popovic. Hyvä pallo Karjolle. Nyt on tilaa boksissa ja erinomainen keskitys Nissilällä. Irtopallo ja peli on 1-0. 7 minuuttia keskuskentällä pelattu. Pallo jää pomppimaan 16 alueen sisään. Urho Nissilä pääsee kaikessa rauhassa tulemaan voimalla palloon. Ja täräyttää pelivälineen Jiri Kosken selän taakse. Kuopion pallo siirtyy 1-0 johtoon. Koskelta ensin erinomainen torjunta tuohon Ikaunieksin ohjaukseen, mutta sen jälkeen löysää lepsua puolustamista ja yhtään valkopaita ei ole kakkospallolle menossa ja näin. Nissilä pääsee täräyttämään pallo reppuun. Kuopion pallo seuraa ottelussa johtoon. Jälleen kerran pallon menetys. Ikaunieksi vaikea pallo jää taakse, mutta Morailta heikko syöttö Haarala. Ikaunieksi siirtää vielä Nissilälle. Nissilä tuikkaa Karijolle. Karijo kääntää oikealle jalalle, laukoo uudestaan. Paikka tulee, Popovic laukoo ja peli on 2-0 ajassa 24 minuuttia ja vähän osia päälle. Onnekkaasti pallo pomppii nyt Anton Popovicin jalkoihin. Ja tällä kertaa Popovicin ratkaisu on terävä. Se on tarkka laukaus tolpan juureen. Ja näin Kuopio palloseura pelissä 2-0 johtoon. Nyt on paikka sitten lähteä vastaan Popovicilta. Loistava pystypallo. Haarala läpi ajossa. Mitä tekee Santeri Haarala? Hakee vielä vasurilleen. Ikaunieksi tulee irtapalloon ja Koski pystyy vielä venyttämään. Kentämässä yhtään isompaa miestä boksiin ei ole nostettu ja näin maltilla KuPS lähtee nyt maata pitkin jälleen seuraavaa tilannetta raketelemaan. Savolainen Haarala on ahtaassa tilassa, mutta pitää pallo hyvin omillaan. Toivomäki Haarala uudestaan. Haarala tuikkaa pallon keskustaan ja sinne on noussut Daniel Carrillo ja venezuelalaisen maalilla peli 3-0. Tällä kertaa löytyy ratkaisija maalin edestä ja ratkaisijan nimi on Daniel Carrillo. 25-vuotias venezuelalaispakki on noussut maalin eteen ja tuikkaa kotijoukkueen 3-0 johtoon. Santeri Haaralalta vahva esityö tähän maaliin. Linjan taakse ei saa kuitenkaan onnistu uudestaan. Ikaunieksi nostaa pallon taidokkaasti Nissilälle. Nyt nautiskellaan sitten komea paikka Santeri Haaralalle, mutta Kovacilta heikko avaus. Savolainen katkoo. Rissanen. Kova kosketus, sen jälkeen jotenkin uusi taistelupallo perään. Savolainen. Nyt tulee Savolailta hieno pallo linjan taakse. Haaralalla on paikka nyt iskeä pallo maali Haaralla. Ja nyt tulee sitten. Nyt tulee komea viimeistely Santeri Haaralalta, jonka ruuti on ollut kyllä varsin märkää tämän ensimmäisen 76 minuuttisen, mutta sen jälkeen he lähtää komea kajautus ylärimaan kautta ja KuPS 4-0 johtoon. Erinomainen Saku Savolaisen pystypallo. Ja tällä kertaa Haaralalta kyllä eleetön komea viimeistely. Jamalta heikko syöttö, Boateng. Carrillo menee pystyyn Boatengilta, hieno pallo. Carrillo hakee Rissasta ja Rissanen pääsee puttaamaan pallon tyhjään reppuun ajassa 79,5 minuuttia. Kuopio pallo seuraa 5-0 johtoon Eetu Rissasen maalilla. Se oli kaunis hyökkäys ja ennen kaikkea tuo Boatengin pystypallo Carrillolle nimenomaan tuosta välistä, mistä hän sen pelasi, oli kyllä erinomainen valinta Carrillolta myöskin. Millitarkka syöttö Rissaselle ja Rissaselta varma viimeistely peli 5-0. Seban. Hämäläinen, no ei pelata normaali lisäaikaa, noin minuutin verran. Ville Nevalainen 90 päälle ottelu antaa pelata ja näin viheltää ottelun päättyneeksi. Kuopion palloseura voittaa Gnistanin maaleen 5-0 ja etenee Suomen kapissa 4 parhaan joukkoon välieriin.